tulossa. Saa paljon lahjoja, hyvää ruokaa ja vitu hieno. Saatana! Kuka vittu saatana heittelee täällä lumipalloja, saatana! Helvetti, mä saan sun kiinni, jumalauta! Vittu saatana, vitu kakara! Vittu, mä saan teet kiinni, mä saan. Vittu, mä tapaan sun heitä siellä, vittu, mä raiskaan sen! Oi, saatu! Jauha! Jauha! Nyt vituutta! Tue siis! Mistä vitusta sä oot, vitu paskaus, vitu kuranaava! Saatana! Ja nyt tosi sieltä saatana kyrpää! Mä ammustan siistitty silmiä väliin! Pysyis! Mitä vittua? Kuka? Missä? Tosi sieltä saatana pillonaava! Ja mä äkkiä! Niin sieltä kirjoksen takaa, äkkiä! Jeesuksen syntymäpäivä. Voi vittu! Joku saatana Jeesus syntynyt jossain vittu Hebreassa 2000 vuotta sitten ja jaksetaan juhlia sen syntymäpäivää vuodesta toiseen. Vittu, hyvää joulua, hyvää. Jeesus ei ollut mikään saatana, vaan Jumalan ainoa poika. Ja mistä sä sen tiedät? Tunneksä sen jätkän vai? Kyllähän se nyt jo Raamatussakin sanotaan ihan selvästi. Neitsyt Maria sikisi pyhästä hengestä. Joo, just! Ja tää vitun Joosef on kyllä varmasti maailmanhistorian tyhmin jätkä. Mietin, kun se oli naimisissa neitsyjen kanssa. Miksi se homo ollut pannut sitä? Sitten muija tulee kotiin yks päivä, mä oon paksunut pyhälle hengelle ja tää uskoo sen. Tainu koko kylä käydä pökkimässä tätä neitsyttä. Sillä välillä kun Joosef oli kädellä jossain vitun nametassa. Eikö sulta kipeilyy yhtään jouluhenkeä? Se vittu alkaa löytyy saman tien, kun löytyy neitsyt mullekin syliin, saatana. Anna mennä, anna mennä! Hyvää joulua, Jammu! Mene sä vittu päässä! Saatana. Morjesta, Jammu. Mikäs nyt on? Lauma, jotain saatana neekereitä hyökkäs mun kimppu. Ja, hei, sulla on leuassa jotain. Joo, jotain neekerin palasia, kun hakkasin niin vitusti. Hei, missä se joulukuusi on? Sun piti tuoda. No miksi mä en joudu vitu aina kaiken hakee? Missä hakee välillä, hä?
Sä itse pyysit, että sä voisit mennä hakemaan joulukuuseen, mutta sä halusit ammuskella puita pois. No se oli silloin, mutta nyt on nyt vittu, eli mä hakeen kuus. Okei, mä menen. Heti vittu, mä haluan kuusen heti, saatana joulu tänne nyt! Okei. Hei, tiedätkö sä Jammu? Mä kattelin vähän tätä kirjettä, minkä sä olet tuolle joulupukille kirjoittanut. Siis mitä vittua, siis oot sä nyt mennyt mun kirjeitä lukee, hä? Tos on pukille tarkoitettu, satana jätkä! Ei, siis mä vaan näitä lahjatoiveita tässä ajattelin, että... Niin, mitä siitä? Niin, että ehkä joku näistä toiveista on kuitenkin pikkusen liian isoja. Mitä? Siis miten niin, hä? No, esimerkiksi sä nyt pyydät tässä, sä pyydät PlayStation 4 ja 100 peliä siihen, sitten Xbox 3 ja 200 peliä siihen, sitten sä pyydät noita aikuisten filmejä 500 kappaletta, sitten kaikki Chuck Norrisin filmit, kaikki Dammen filmit, sit sä haluat limusiinin, Harley Davidsoni ja purjeveneen ja kilon kokaiini. Niin, ja sitten 100 000 euroa. Niin mitä vittua se sulle kuuluu? Pukki ne kuitenkin hakee. Hä? Niin, mutta mä vaan en oikein usko, että toi pukki ehkä pystyy ihan näitä kaikkia hommaa. Siis miten niin? Yritätkö sä väittää, että mä en ole tarpeeksi kiltti ollut, hä? Ei, mä en tietystikään sitä... Siis vittu! Eikö mä mukaan ollut tarpeeksi kiltti? Kyllä sä kiltti! Yritätkö mieltä sota? Eikö ollut kiltti, enkä? Vittu kuollessa. Tope! Mitä vittua sä täällä teet? Nyt tulee joulu helvetistä! Teidän kallot halki! Koristele kuusen teidän aivoilla! Jätkä hei taas pikkasen sekasin, voi vittu! Älä vittuile! Vittu, mä tulin jouluksi tänne asti, saatana, et pääsin evakkoon himasta! Ai joo, onks kytät taas sun peressä vai? No vittu joo! Ja virolaiset, saatana! No mitä vittua sä taas oot mennyt tekemään, hä? Hommasin jotain kivaa meille jouluksi, Ymmärrän. Tervetuloa taloon vaan. Mitä vittuu sä täällä teet? Sun pitää hakea kuusta, hä? Hei, kuka lähtee hakeen kuusta? No, toi kipeä. Vittu, minä haluan mukaan! Miettä kuolee! Mitä vittua, meidän piti vetää kamaa, saatana? Jätä se koksu tänne, hä? Niin kuin mamma sanoo, ei jälkiruokaa ennen päivällistä. Voi vittu, mikä persereikä, saatana! Voi vittu, mitä mulkkuja, vittu! Alpo! Alpo tänne! Kuka vittu kauas me nyt meinataan kävellä tällä satanan kylmässä mettässä jonkun vittun kuusen perässä? Saatana! Tässä on hyvä! Mettä kuolee! Just noin sä sanoit 10 pusikkoa sitten jo! Mettä kuolee! Tässä on meille ihan hyvä kuusi. Nyt saatat latvasta, mä pidän perää ja annetaan tälle paskalle kyytiä! Äijäskin sano! Jumala! Saatana! Lumimulkku perikele! Nyt katkeet sä! Kipe kuolee! En se ollu mä! Olis Rantala! Toi on se homo, mikä nussi mua perseeseen viimeksi, kun mä olin Tampereella! Missä sä oot oikein ollut? Olin tuolla pihalla vähän piuhaamassa. No joo. Missä se meidän ruoka on? En ymmärrä, mistä puhutte, herraseni. Sä itse sanoit, että sä voit hoitaa ruoat täksi jo. Niinhän mä sanoin. Ja niinhän mä kyllä meinaan tehdäkin.
Saatana rantalla, sulla on tasa sekunti aikaa painaa vittuutaan! Ei! Jammu! Ei valtaudu! Kipe ja Tope! Nyrkkää kuset tasu! No mitä? Ne meni sen mettään vetää sitä kokaiinia. Vittu! Niitten piti mennä hakemaan sen kuusi siellä! Ei tosiaan mennyt! Mä näin! No mitä? Ne sanoi, että menee vetää kokaa, ne kysyi muakin mukaan, mutta mä en sanoi, että mä tuun tänne, että kerroakaan! Voi vittu! Nyt tulee ruumiita! Ei edes ruumiita, vaan jauhelia! Saatana! No Ranta, miten se meidän joulukattaus? Kyllä, kyllä. Mulla on tässä iso mummon ikivanha resepti. Tässä lukee. Rantalan perheen joulukalkkuna. Otetaan alaston alpo. Valellaan nahkaoksennuksella. Tungetaan täyteen spermaa ja kurapaskaa. Nussitaan perseeseen niin kauan, kunnes nahka saavuttaa punaisen värin. Jätkien joululahjat. Avaa ovi pikku possu, selitän mä uhkun ja puhkun sen auki! Avaa se ovi, mä haluan joulubrille! Selvä, selvä. Kun ei kerta kalkkunaakaan tarjolla, niin kyllähän tuo viinassa marinoitu kännikalakin kelpaa. Saatana, saatana, helvetin kyrpä! Joo, ja Rantala sanoi, että sä oot paras panu ikinä. Se alkaa tehdä susta se henkilökohtaisen pikku orjapoja. Vittu, se on kuollut mies! Vittu, mä tapoin sen saatanan limasen hyljeen Jammu, mitä vittua? Vittu, vedätte koko maailman muotalla, vittu! Vittu, me tänne mettään tultu mitään kamaa vetää, mitä sä horiset! Sotolo! Rantala sanoi, että te menette parhaalla kovaa täällä, vittu! Kusi mulkkuu! Vittu! Jumalauta! Kun se kusihintti on kusettanut sun kusipäätäs! Kato nyt! Tässä se saatanan kama on! Missä vitossa se on? Rantala! Jumalauta, Rantala! Mistä vitossa on kaivattu? Rantala! Vittu, mä oon ihan jäässä vieläkin. Voi jumalauta, jos mä tuun sen vitu hintin takia kipeäksi, niin... Niin vittu se kuolee. Jos ei se kuole, niin vittu me tapetaan. Mikäs Pekkuli sua vaivaa? Vahtuu perissä. Onko Rantala käynyt vai? Alpo! Rantala, se on vellinyt kaikki lahjat. Tuo ei voida kertoa Jammulle, se räjähtäis kuin Tsernobyl. Ruokaa, missä vitossa sit on? Hei, mulla on ainakin ihan vitunmoinen nälkä. Ja sen jälkeen avataan lahjat. Siis mitä vittua, hä? No niin, pojat, meillä on vähän erilainen joulukattaus tänä vuonna. Kato, kun toi Rantalan piti tuoda noin jouluruoan, mutta eihän se nyt mitään tuoda. No mitä vitun pökäleitä nää nyt sitten? No mä siivosin tätä sohvaa, niin mä löysin nää tuolta sohvatyynyjen alta. Mä olin kyllä viemässä niitä ongelmajätelaitokselle, mutta mä ajattelin, kun ei meillä mitään muuta. No on ne mun vitun essot, mitkä hukku viime reissulla. Oi joo. Mä ihmettelinkin, että mihin vittuun ne hävis. Hyi vittu, vedetään naamaan vai. Kato Jammu, mä ostin meille hieno joulukuusenkin. No, mutta aika paska. Ihan persestä.
tästä ei muuten joulu hirveästi parane. Ei tosiaan. Tulee ihan mieleen vanha tai mummu ja ukilla. Ainoa vaan, että mummun pilsuissa lähti vähän taju. Juokamaan. Ihan vitun tuju. Hei muuten. Kippe, avata lahjat pian. Mä ajattelin, että jos jätkään katsottais hetki telkkaria. Joo, katsotaan telkkaria. Ei mitään vitu jumalan palvelusta, avata lahja. Ei kun siellä tulee tota noin niin joulupornoa. Se on kyrpätunturin kiimaset tontut ja joulumuorin kahmeen piparit tai jotain. Ei vittu mikä persereikä, mä haluan lahjoja heti! Nyt heti! Morjes, morjes, morjes! Meikä on telkkarissa taas! Ja tässä on teidän lahja. Ja sitten tässä on tää. Ja arvokkaa mitä mä meinaan tehdä, niin! Mitä vittua?! Mitä vittua?! Se on joulupukki. Se on joulupukki. Ei oo, se on Rantala. Ei, se on joulupukki. Nyt mennään hei. Siinä on verta. Ei no. Mitä vittu? Rantala lokat! Hyvä pukki, saatana! Jees! Paras joulu ikinä! Hyvä joulu ikinä! Herran tähden, mitä te teette? Herran tähden! Hoitaja! Hoitaja! Apua! Apua! No niin, ja mitäs täällä tapahtuu? Rantala! Irti potilasta ja takaisin petiin! Inpes! Apua. Mitä te luulette tekemään? Et sä näe? Mä teen joulukalkuna! Turvamiehet tänne, välittömästi! Sika irti minusta! Te letkää tuu hullu ruumishuoneelle. Ei tässä mukaan auta. Kyllä se muuten mulle sopii.